Geneven autonäyttely, BMW-osastolla oli tämmöinen uusi kaksarjan Grand Tour, markkinointi- ja viestintäpäällikkö Henri Jantunen. Mitäs tämä nyt eroaa näistä muista etuveto-BMWistä? No tavallaan mehän lanseerattiin Active Tourer viime syksynä ja se oli ensimmäinen etuvetoinen BMW koskaan. Joo. Ja nyt kakkossarjan Grand Tourer on tosiaan sitten Active Tourerin sisarmalli. Joo. Ja se eroaa siitä sillä, että se on 24 senttiä pidempi. Joo. Kuin Active Tourer ja sitten siinä on 11 senttiä enemmän akseliväliä. Eli kyseessä on selkeästi isompi auto. Joo, just näin. Siinä on takaylitys siis toisin sanoen, se 13 senttiä. Kyllä, enemmän. Kyllä, just juuri näin. Joo. Katsotaan vähän tänne konttiin. Mitä sieltä löytyy? Onko ne aina seitsemän paikkaisia? Kyllä. Grand Tourer tulee aina vakiona seitsemän paikkaisena. Se tarjoaa tietysti mahdollisuuden sitten isommille perheille, lapsille esimerkiksi niin muuta. Tämä on tarkoitettu tämä kolmas penkkirivi lapsille ja sitten lyhyille siirtymille aikuisille. Näin on. Nämä kääntyy näköjään. Kyllä, käännetään. Nyt tästä, kyllä. Niin käännetään. Nämä suurenee tämä ja ne menee tuo istunosa menee alas ja karkaa kyllä alta. Niin kyllä. Hyvä nykytapa. Kyllä, juuri näin. Näin on. Koska Suomeen näitä? Suomessa Grand Tour lanseerataan 6. päivä kesäkuuta. Joo. Ja ennakkohinnat julkaistaan varmaankin tuossa toukokuun alkupuolella. Joo. Alkaen hinnat on kommunikoitu jo 33 500. Okay. On alkaen hinta 214 D-mallilla. Joo. Tuulilla sitä sitten koeajaa sitä kevään tullen arvatenkin.